Tänään on se päivä, kun te sanotte toisillenne. Sinut minä valitsen, sinut minä tahdon. Rakkauteni sinuun saa minut katsomaan luottavaisin mielin tulevaisuuteen, sillä jokainen päivä sinun kanssasi on minulle arvokkaampi kuin yksikään päivä ennen sinua. Sinua minä tahdon rakastaa ja sinua minä lupaan kunnioittaa. Käsi kädessä, sydän sydämessä, alkaa nyt elämässänne uusi matka. Se matka kulkee läpi vihreiden metsien, halki auringossa kimmeltävien järvien, yli tummien vuorien ja poikki lainehtivien peltojen. Ja vaikka matka on pitkä, on se hyvä taittaa, kun rinnalla on ystävistä kaikkein uskollisin ja rakkain, se elämän tärkein henkilö. Yksin voisi matkan varrella myös pelottaa, mutta yhdessä kulkeessa rakkaus saa karhun voimat, kissan silmät ja kotkan siivet. Olkoon este mikä tahansa, voi rakkaus sen aina voittaa. Rakkaus löytää tiensä aina valoon. Rakkaus on kartta ikuiseen onneen. Hyvät rakastavaiset, tänään on se päivä, kun me voimme sanoa teille onnea tuoreille avioparille. Voitte suudella puolisoanne.